Mä olen kulkenut aika pitkän tien tähän. Tein yli 25 vuotta journalismia ja siitä suuren osan aika kriittistä journalismia. Kyllä juttu on nyt sillä lailla, että meidän täytyy suhtautua näihin asioihin vakavasti, mutta hyvin positiivisesti, myönteisesti. Me voidaan tehdä ihan mitä tahansa, mikä tahansa on mahdollista, mutta siihen tarvitaan yhteistä henkeä. Me ollaan kaikki samassa veneessä. Tässä on ihan turha ruveta osoittelemaan ketään sormella ja syyttämään ja semmoinen negatiivinen asenne ei vie meitä yhtään mihinkään. Mutta kun meillä on myönteinen yhteinen asenne asioihin, niin me saadaan ihan mitä vaan aikaiseksi. Ja sitten kun meillä on enemmän jaettavaa, niin sitten me myöskin jaetaan sitä. Se vaatii intohimosta työtä ja sen takia mä olen nyt tässä.